Kello on 2 yöllä ja meitsi on lähes Lappiin. Navigaattorin mukaan mä oon perillä 15.55 huomina. Live my life from day to day. Probably say, Lord, why me? Work these hands to bleed, 'cause I got mouths to feed. Work these hands to bleed. I say, Lord, why me? Pray to God for a shirt on my back, wipe by my side on our plate. I try my best to keep my mouth shut. Do my part, you do yours. Work these hands to bleed, 'cause I got mouths to feed. Work these hands to bleed. Right, selfie-aika. Mä oon Suurnuvuodon pohjukassa ja kello on jotain 2:30. Nyt alkaa ryynääminen, pikku ryynis tosta noin. Koskee tuolta ylös. Tää on nyt kaunis paikka, ei oo yhtään hyttysiä. Mä olin vuosi sitten täällä, tää oli ihan täynnä itikkaa. Taitaa tulla aika hyvät kelit noitten hyttysten suhteen. Mä nyt rutkutin tuolla moottorilla tos 3 tuntia tuolta Nitsijärven veneluiskalta tänne. Ja siistii, ihan tyyni, pläkkityyni inari oli tossa takana ja näyttäis aika hyvältä. Kelit on komeet ja toi mikä on kiva, niin niitä itikoita ei nyt tossa oo, että tämmönen pössis. Mulla menee tossa ehkä 2 tuntia, 3 tuntia, niin sit mä oon tuolla tupakkilompolossa. If you won't help, well I know who will. Yes, she's stained glass window, shattered on a broken dream. She smiles at no one, just a flicker in her eyes with the sun. While the cold darkness surrounds, then the calm, well it stands at her feet. Lady Liberty
Well, she's like a stained glass window, shattered on a broken tree. Alright, täällä ollaan asiassa. Vesi loppu kesken. Hitto viekö. No, Talja. Tuo ihmiskunnan ensimmäisiä keksintöjä. Sillä se sieltä nousee. Aika toivoton kivierämaa tässä. No, tää oli tiedossa, että tässä on tällainen. Mutta aika hyvin on matka tullut kyllä. Kelit on komeet. Kalaa ei ole tullut, koska en ole paljon heitellytkään. Pari taimenta on ollut kiinni, mutta en ole saanut ylös asti. Mutta kelit on hienot, voi vitsi. Kohta mä oon Surnujärvellä, sinne mä nyt menenkin, että en mä oo nyt näitä välivesiä tässä hirveästi kalastellutkaan. No, rillit meni rikki. No, onneksi on aurinkolasit voimakkuuksilla. Ja sit jotain saa irti. Katsotaan. Hauskaa hommaa. Tai no, en mä nyt tiedä, onko tää ryynääminen nyt niin hauskaa. Tossa on vielä pari tollasta nousua, niin sitten mä oon Surnujärvellä. Ei tästä enää pitkä matka. Okei, jatketaan. Mä oon Surnujärven eteläpäässä. Se on tuolla mun selän takana ja mulla on vielä tässä yksi maataival vetämättä, sen jälkeen on taas tää ryydäys tehty. Mutta olikin vähän raskaampi, kun oli vettä vähän vähemmän, niin oli pikkusen raskas. Mulla on vene vielä tuolla. Tää on nyt tossa kaseikon takana. Siitä vielä pitäisi nyt sitten tuolta vetää, tuolta. Tuo taljasysteemi, se menee aika kivuttomasti, mutta tietysti kaksinkertaisella taljalla niin kolminkertainen matka. Eli sitä saa sitten yllättävän paljon kävellä tossa. Mut ei mitään. Täällä on tosi lämmin. Nyt onneksi tuulee ihan älytön tuuli, mutta tää on etelätuuli. Se on niin kuuma toi tuuli, että tää on kuin jossakin perkeleen Teneriffalla. Käsittämätön puuha. No, saas nähdä miten toi menee toi Surnujärvi. Siellä voi olla aika isot aallot tossa. Mä katson, tossa on tossa pienemmässäkin järvessä nyt jo kohtuu aallot. Siellä on ihan vaahtopäitä, niin toi on nyt vähän isompi järvi. Että täytyy varmaan laittaa tappokatkasi kiinni ja pelastusivit päälle, että loppu niinku sandaalit jalassa veneily. Ihan varmana on tuolla iso aalto. Mut ei mitään. Mä vähän otin tossa kaffetta ja leipää. Nyt on taas potkuu ja energiamasu täynnä. Näillä mennään. Hyvä homma. Hyvä homma. Moikka. She smiles at no one. Just a flicker in her eyes with the sun. Alright. Mä oon Surnujärvellä. Ja on niin komea myötätuuli, että pakko oli virittää purje. Ei tarvitse kuunnella päristystä ja on niin kaunis paikkakin, että tuntuu jotenkin soveliaammalta. Vähän niin kuin näin. Onpa hienoa. Ei tarvi ryynää. Nyt riitti se hommeli. On täällä vähän tämmöstä vaarantynkää. Ei paljon, mutta pieniä. Tuo on vissiin. Se on Surnuvaara. Joo, tää on mainio tää purje nyt. Nyt mennään 6,5 kilsaa tunnissa, eli kyllä sitä nyt saa jo aika rivakasti kävellä, että samaa vauhtia. Mulla ei tässä nyt paljon olekaan matkaa, että tunteroinen. Joo, että tälleen. Kiva, rauhallinen, paikan arvolle sopiva tapa liikkua, niin ei tuu meuhkattuu niin paljon, että menee varsin näpäkästi ja hiljaa. Mun pitää avaa pisse nyt. Eli
Tavataan hetken päästä. Heippa. Alright, selfie-aika. Mä oon nyt nukkunut tässä 12 tuntia putkeen ton ryynäämisen jälkeen ja nyt mä oon täällä leiris Surnujärven pohjalla. Täällä on tosi kaunista ja yölläkin yli 20 astetta lämmintä. Täällä on kuin jossakin tropiikissa, että virtaa mulla on vaikka kuinka paljon. Mulla sen takaa Lidli tuo saksalaisten lahja koko Suomelle. Sitten on tuonne pikkuinen akkupaketti vielä tuohon kylkiäiseksi. Tuossa on potkua enemmän kuin pienessä kylässä. Ihan kivaa. Mä kävin uimas. Ihan mielettömän lämmin vesi. Se voi tietysti tehdä huonoa vähän kalasaaliille, mutta ihan mainio. Tuon mä joppasin tuohon aamulla. Pikkuinen varjo tuohon, ettei ole niin pirun kuuma. Täällä on tosi kuuma. Täällä rupeaa olemaan niin, että kun tuo aurinko paistaa koko ajan, kun on täällä Lapissa, niin se on jo 4 aikaa yöllä, niin se on tuolla taivaalla. Ja täällä on 4 aikaa yöllä ja 25 astetta lämmintä. Ja sitten ei se siitä mihinkään edes laske, kun sitten se on 12 asti tuolla. Niin tää Niemeke on vielä sellainen, että tässä ei ole varjoa ollenkaan. Että tosi kuumaa ja kivaa. Mä kävin uimassa, nyt mä leikin naturistia täällä ja vesin vielä kalsaritkin. Tosi kivaa. Äijä näyttää täältä. Ihan hyvä olo. On mukavaa. Nyt mä rupeen vähän joppailemaan noit mun kalavehkeet tossa. Tossa on tuikkinut aika hyvin kuitenkin, vaikka on näin lämmin. Niin mä voisin vähän pintaperholla koittaa tossa Lahden pohjukasta. Sielläkin taas yksi tuikki oli. Mä luulen, että noita kalanpoikasia, mutta kohta se selvii mulle. Tosta kyseisestä paikasta mä sain viime kesänä se pari rautuu, että ne mä käyn kans vetämässä. Niin, siinä Vätsärin ensimmäinen rautu. Mä syön sen just nyt. Ei kovin iso, mutta nää on tämmösiä vähän pieni, ei nää kovin isoksi edes kasva, että komea kala, joo. Maistetaanpa, mä pistän pannuun ja vetäsen voissa sen, niin eiköhän tosta nyt lounaaksi. Noniin, se on siinä. Pikkunen haikki tässä ja kiven päällä seisoo, pitää vähän kurkkaa ettei putoa. Surnujärven pohjukassa. Taas kerran. Komea paikka, hienot maisemat. Ei sovi vähätellä. On kaunista. Kanahaukka huutaa tuo kviik. Täytyy bongaa se tosta kiikareiden kanssa. On hienoa. Kalaa tullut vähän nihkeästi nyt, mutta tosi mä kävin vetämässä tuolla, ei sillä nyt mitään tullutkaan, mutta yhden raudun sain ja sen söin tossa. Oli herkullista paistettuna. Niin. Hyvä, jatketaan. Moikka! While the cold darkness surrounds, in the calm, well it stands there. Alright, sanoisinko, että tyyntä on. Tää on Surnujärvi. Todella iso ja komea järvi. Mä vähän vetouistelen täällä peräti 3 vavalla, että katsotaan, kun tää on mulle vähän vierasta puuhaa tää kirkkaiden vesien vetely. Mutta on kyllä tyyntää. Ihan siis aivan peilityyni. Oi herran jumala, miten on komeeta. Kuuma on.
Voi olla, että kalat on syvällä. Mulla on kyllä vehkeet, millä pääsee nyt tosi syvälle. Kyllä mä ne tuolta jostain kaivan. Katsotaan miten tässä käy. Tää pitäisi olla Rautujärvi. Turistibussi tässä aika paljon pyörii, eli toi lentokone tuo porukkaa. Se on nyt käynyt mun mielestä jo 4 kertaa tossa, että jonnekin ne tänne erämaahan sitten ihmiset majoittuu. No, mahtuuhan tänne. En mä oo kyllä nähnyt ketään. Yhden ihmiset näin tossa. Niillä on leiri vissiin noin kilsan päässä minusta. No joo, mutta on kyllä autiomesta. Tässä olisi mökkipalstaa. Vähän isommallekin porukalle. Tuo on vaan vähän tää mökkikausi lyhyt täällä. Tää on mestoi, missä on 4 viikon kesä. Okei. On komeeta. Walk my road with no shoes on your feet. Probably feel the way I do. If you live my life from day to day, probably say, Lord, why Alright, pikku selfie. Tää on tätä Surnujärven lahtea tai vuonoa, mitä toi nyt onkas sitten. Siellä on mun leiri tuolla. Pikkunen päivä haikki, mä vähän kännykkäverkkoa lähden etsimään tässä, mutta on komeet maisemat. Ihan todella upeeta. Vähän lärviikin. On hieno. Okei. Tällaisissa maisemissa tänään. Vähän tuulisempi päivä, taitaa ruveta säätila muuttuu yläpilveen. Ilmestynyt taivaalle. Ja on luvattukin vähän huonompaa. Lujapuolijärvi näkyy tuolla tosi kaukana siitä. Onpa kaukana. Tänään on ollut trafiikkipäivä. Mulla on käynyt vieraita 2 eri porukkaa. Ei täällä moneen törmää, mutta nää nyt sattu samalle päivälle vielä 2 tyyppiä. Toinen oli kanootilla ja toinen oli kalastusporukka. Okei, mun täytyy jatkaa, niin mä löydän joku päivä vielä tästä kännykkäverkon. Hyvä, moi! did my part, I played by your rules. Never got my shirt, I never got my shoes. If you won't help, well I know who will. The neighbor to my left, the neighbor to my right. Work these hands.
Okei, ryytynyt mies erämaasta. Näihin tunnelmiin rupeaa päättymään tää ryynääminen erämaassa. Ihan kivaa. 3. kerta Vätsärissä. Nyt tää on nähty tää paikka. Tää on tosi kiva paikka, täältä tulee kalaa. Tänne pitää tulla ajan kanssa. 2-3 viikkoa. Hyvin lyhyitä siirtymiä. Friendin kanssa, kaverin kanssa. Tää on ihan liian iso paikka olla yksin. Ja en tiedä. Hassu reissu, kun ensin oli niinku ihan hillittömän niinku kuuma, liian kuuma tehdä mitään ja nyt sit on liian märkä ja kylmä tehdä mitään. Tai sit on vaan takki tyhjä. Mä oon ready lähteä kotiin tästä ja kyllä mä taas tyylilläni uskollisesti vetäsen tästä Nitsijärvelle tänä yönä. Kello on, en mä tiedä. Kai se, tää on väärässä. Kai se on jotain. Mut ihan nastaa helvetin hauskaa ryynäillä yksin. Parta on taas ja ukko on taas kärähtänyt. Make juttu. Ei mitään hei. Mä lähden menee. Moro. Nitsijärvellä tavataan. She smiles at no one. Just a flicker in her eyes with the sun. While the cold darkness surrounds, in the calm, well it stands at her feet. Lady Liberty is playing with a pretty razor in her hand. Well, she's like a stained glass window, shattered on a broken dream. She smiles at no one, just a flicker in her eyes with the sun. While the cold darkness surrounds, it stands at her feet. Lady Liberty is playing with a pretty razor